Noin, se on hyvä. Lippis pois päältä sisällä. Kävi muuten parturissa, eikö se ole siisti? Vähän lyhyempi, vähän ohennettu, niin kuin ne parturit, jotka käyttiin hienoa sanaa sille, kyllä käyttiin vähän juuri. Nyt on ohennettu. Joo, tervetuloa tosiaan seuraamaan Ransun arvostelut. Mä en tosiaan tiedä vielä, mikä tämän sarjan nimi olisi tälle videoformantille, mutta sen saatte keksiä tuonne alas. Laittakaa nimiehdotuksia, mikä tälle voisi olla. Siis mä arvostelen tässä pelejä, ehkä elokuviakin myöhemmin, mutta nyt pääsäännöllisesti pelejä. Tänään meillä on siis todellakin vuorossa Witcher 3 Pleikka 4, joka hyppäsi suoraan mun kärkeen lempparipeleissä. Ja nyt mä en kerto teille miksi. Juoni oli tässä hyvä. Sitä oli helppo katsoa, siinä oli helppo olla mukana. Siinä ei ollut mitään oikeastaan huonoa. Se oli sellainen, tiedätkö te, että siinä ei tapahtunut mitään liikaa överiä tai semmoista, että sä putoat kärryiltä vähäksi aikaa, että mitä helvettiä, mitä tässä tapahtuu. Ja se piti katsojan niin kuin hyvin mukana. Eli siinä oli hyvä tarinankerronta. Eli se oli niin kuin selvää. Se toimi. Tässä oli erityisen hyvä myös se, että hahmot oli mielenkiintoisia. Siis kaikki sivuhahmot, ihan melkeinpä jokainen, kenen kanssa sä niinku keskustelit siinä, vaihtelit niinku pari muutamaa sanaa, niin niillä kaikilla oli jonkinlainen persona, jonkinlainen luonne. Pelkät niiden, niinku, niiden eleet, miten ne puhuu, siis tää, mikä tää slangi, mikä sana se on? Niin. Aivan, aksentit. Kaikilla oli vähän erilainen aksentti paikatuisten, mikä eri maahansa tässä meni, tai maahansa sen paikkaa, saareen tai tälle, niin se saattaa olla erilainen aksentti hahmoille, josta mä tykkäsin todella paljon. Pitää vielä mainita, että meidän päähahmo oli vähän eka sillä, että en mä tiedä, toi vaikuttaa vähän tätä juntilta, joka seikkailee miekan kanssa, sen lihaskinttu hakkaa kaikkia semmoista, mutta tarvii sanoa, että loppujen lopuksi mä tykästyin todella paljon tähän päähahmoon. Se oli myöskin erittäin hauska paikatuisten. Mikä se sana? Paikatuisten? Paikka kuin? Kyllä te tiedätte. Mutta ne, jotka on pelannut tätä peliä, niin varmasti ymmärtää, miten mä tarkoitan tällä. Tää saa yllättää todella paljon myös huumorillaan tämä peli. Vakava mies, ettei uskoisi. Ei olisi Geraltista huomannut ensinäkemyksellä. Silmäyksellä. Mikä se sana? Ne, jotka tätä peliä myös on pelannut sitten PC:llä tai Pleikkarilla tai Xboxilla, niin tietää kyllä, että tämän pelin visuaalinen ja graafinen puoli on nättiä. Siis tää kun vaihtuu niin kun yö, aamun, aurinko nousee, kaikki siis se näyttää, kun sä meet sillä hevosilla jossain mettiköissä, missä meetkään ikinä, niin se peli näyttää aina ihan helvetin kauniilta. Siinä niinku, se on ihan täydellistä. Mä välillä tykkäsin vaan jäädä kattoo maisemia. Olin sillä, että vau, tää on ihan törkeen siisti näköistä. Pelattavuudesta. Tarvii sanoa, että alkuun tää peli saattaa olla hankala. Kombatti on vähän silleen, että ei jumalauta, mä saan kaikilta turpaa, mutta sit kun sä opit niinku ajoissa väistämään ne vastuksen liikkeet ja tiedät, että mitä se on tekemässä, niin sitten tää alkoi olla selvää huttua. Juu, morjes. Kaikki tällä teet, mihin sä laitat sun skillit, eli käytätkö enemmän taikoja, miakkaa, crossbowia ja tällaisia, niin nekin on loppujen lopuksi aika selvää, sillä että se ei ole kamalan hankalaa. Alkuun mä olin vähän silleen, että okei, miten nämä pointsit menee ja tälleen, mutta sitten kun sen ymmärsin, mitä siellä niinku on selitetty, lukee vaan ne ohjeet hyvin, minkä mä usein jätän tekemättä. Mies ei lue ohjeita, me pärjätään ilmankin, saatana. Niin kyllä tää niinku on oikeesti hyvin tehty pelattavuudeltaankin. Mutta mulla on tästä vielä pari huonoa juttua, mikä pitää kyllä mainita, mutta sen mä kerron teille sitten vähän myöhemmin. Mä olin merkannut tonne nimellä osittainen huumori. Ja jumalauta, mä en oo pitkään aikaan saanut missään pelissä nauraa näin paljon. Mitenköhän mä voisin mainita esimerkkejä? Te tiedätte, että tällä Geraltilta, sanottiinko niin Geralt, niin täällä, ne jotka on tosiaan tätä pelannut, niin tietää, että täällä päähahmolla tulee välillä sellaisia letkautuksia, ja se muutenkin kommentit on välillä sellaisia, en mä osaa selittää, ne on vaan ihan helvetin hauskaa. Mä en spoilaa teille mitään, sitten sen kummemmin, joka ei ole pelannut, mutta kannattaa ehdottomasti.
monipuolisuus tässä pelissä on niin kuin aika laaja, siis silleen mä tarkoitan, että sivutehtäviä on erilaisia ja paljon kaikkea tekemistä, craftattavaa, alkemijuttuja, kaikkea keräiltävää tämmöstä. Mutta mä tykkäsin tosi paljon, kun tässä on sellaisia construct-tehtäviä, jotka on niin kuin sain tässä isossa kyltissä, missä on kaikkia lappuja laittanut kylän asukkaat. Siis siinä saattaa olla, että he tuo jossain noin vuorilla on tuollainen iso lentolisko, joka pitäisi mennä tappamaan, että tälleen siitä on tietty palkkio sitten aina ja siinäkin ne kaikki kyläläiset, jotka antaa sulle sen tehtävän, niillä on aina joku tarina, mitä on tapahtunut. Ja niilläkin on tosiaan se oma persoona ja te tiedätte, jotka on pelannut. Mä en osaa selittää sitä sen paremmin. Se on vaan kanssa täydellisesti toteutettu. Tähän vielä pakko mainita noista sivutehtävistä. Ne on tässä tehty aivan helvetin hyvin. Mä oon pelannut monia pelejä, jopa läpitte saakka. Mutta mä oon jättänyt aika lailla niitä sivutehtäviä tekemättä, koska jotenkin ne aina toistaa itseään. Ne ei jotenkin, tiedätkö se kiinnostaa tarpeeksi pitkään, mutta tässä ne on vaan tehty helvetin hyvin. Jotkut sivutehtävät tietenkin sun loppuratkaisun pelissä vaikuttaa, sen mä sanon teille. Että kannattaa miettiä, että mitä te aiotte tehdä ja kenen kanssa. Tässä voi myös tehdä kaikkea kivaa. Ja siis jotkut sivutehtävistä vaikuttaa myös pääjuoneen, joka tuli mulle vähän yllätyksenä, että hei, tää on tosi siistiä, mä en tiedä tosia pikkuasioita, jotka sitten siihen lopputulokseen vaikuttaa aika paljonkin. No tosiaan, sivutehtäviä on todella paljon. Meilläkin jäi, kun me mentiin peli läpitte, me jouduttiin skippaa yksi save-tiedosto taaksepäin, koska me haluttiin yksi pieni muutos siihen lopputulokseen, koska me ei tiedetty, että se niinku jäi tekemättä, tai siis sillä, että se oli vähän niinku meillä piilossa se tehtävä käytännössä, mistä mä kerron sitten huonoissa puolissa tässä pelissä. Mitä on muuten todella vähän. Todella vähän. Monesti peleissä, mitä mä pelaan innoissani, niin jossain kohtaa se innostus laskee aika nopeasti, että siinä alkaa toistaa itseensä. Jotenkin alkaa silleen, että siinä on liikaa sitten vaikka sitä actionia, kun sä yrität mennä sen päätehtävä. Esim. Fallout 4. Se oli hyvä peli. Mä tykkäsin juonesta, kun se oli vähän semmonen, se kyllä sen smoothi, ja siinä oli aika iso sellainen juonikänsi loppujen lopuksi. Niin sitten mua kyllä vitutti siinä se, että siinä tuli koko ajan örkkejä vastaan. Aina kun mä haluaisin mennä tuon tehtävän loppuun, niin sitten tosiaan hyökkää joku mutantti, sitten pommikaan lähtee sun perään ja sitten bändiittoja tulee ja kaikkea. Siinä oli se, mä en jaksa. Ja sitten kun sä luulet, että kaikki on ohi, sä menet eteenpäin, niin sä räjähdät toki miinaa ja kuolet. Ja alusta se kaikki ne miinat, mutantit, bändiittit, se vittu. Niin tässä sä voit muun muassa skippaa nekin kohdat, jos siellä tulee niitä hirviöitä tai sitten kun tällä päähahmolla on tosiaan semmoisia voimia, niin sä pystyt vaikuttamaan niiden keskusteluun, siinä tulee bändiittoja, että sä pääset niiden tänne mieleen. Esim. Joko te sä perät niitä turpaa, perät niitä kunnolla käkättimeen, tai siis saatat sen valinnan, että sä vaikutat niiden omien päätöksiin, niin saattaa olla yhtäkkiä sille, että joo, ei me ryöstetäkään tätä kaveria, kun meidän pitää tosiaan mennä, mun pitää mennä pesiä hampaat. Jotain niinku tommosta, ne sitten lähtee siitä eikä tarvitse tehdä mitään. Ja se kaveri on sulle kiitollinen, kenen hengissä ilmeisesti pelastit. Niin tosiaan, tässä pelissä mulle tuli ehkä 2 tai 3 kertaa maksimissa, mitä mä pelasin tätä yli 60 tuntia. Että vähän oli siellä jotkut tehtävät taas luvalla. Mutta siis se luola, kaikki paikat näytti erilaiselta. Siinä oli erilainen fiilis, siis se pelkkä niinku se paikan designi. Se huomasi, että okei, tää on tää luola. Ja Rasmuskin tykkää. Mutta kaikki siinä niinku näytti erilaiselta ja tuntui erilaiselta. Että siihen ei silleen kyllästynyt. Välillä vaan ehkä tuli se, kun oli pelannut monta tuntia putkea, että tuli sellainen pelikooma. Rupes aivot jumittaa, oli ihan mössö, mä jaksa. Te tiedätte. Ja nyt tullaan siihen, mitä mä äsken mainittiin. Mä pelasin tosiaan tätä, sen sanotaan, yli 60 tuntia. Mä en muista sitä tarkkaa määrää. Mä tein muutamia sivutehtäviä, niitäkin mä tein aika reilusti. Niitä jäi todella paljon. Siellä on vielä semmosia, mitä mä oon aktivoinut. Construct-tehtäviä on todella paljon. Paljon pelattavaa riittää vielä. Mutta pääjoni mentiin lävitte. Pelattavaa tosiaan riittää. Se on niinku nykypeleissä todella harvinainen puoli. Mikä on aika surullista, mutta onneksi tämä peli tekee sen täydellisesti, että maksoin tästä 50 euroa.
ja siis se on todellakin sen vörtti. Mä voisin maksaa tästä 80, jos multa nyt kysyttäisi, että no, jos tämä maksaisi 80, olisinko maksanut tuosta 80, olisin. Toi on täydellinen. Toi oli ihan hatusta heitetty hinta, sitten älkää pysykö. Mä en ole yhtään käsikirjoittanut näitä juttuja, niin kuin huomaa. Ja nyt puhutaan siis siitä... No, hiukset ihan päin vittua. Puhutaan siitä, että hiukset ihan päin vittua. Ningi muuten varmaan ärsyttää, kun mä syön purkkaa tässä. Kertokaa, ärsyttääkö se teitä tuonne kommentteihin. Tämä peli, mitä mä esittän tässä koko ajan teille tätä kantta, tämän pelin meitä muuten ostaa. Tällä pelillä on myös haastetta. Sanotaan, viholliset on oikeasti sitten yllättävän haastavia välillä ja ihan niinku tehtäväkin, että sulle ei välttämättä kerta siellä kartassa, että joo, sun pitää nyt tuo waypointti mene sinne, vaan sun pitää lukea niitä asioita siellä pikku niinku noutteja, mitä sä sieltä saat ja kaikkea tällaista vähän pähkäillä. Se välillä vitutti, koska sen olisi voinut laittaa sen waypointin sinne. Siinä sanotaan vaikka, mene tonne saarelle. Mutta sitten mä menin katsoa niinku sitä kartasta, okei, mutta täällä ei missään waypointtia, iso saari, missä mä en ole vielä niinku yli kerran käynyt. Kiva etsiä tuolta se yksi paikka, mikä pitää mennä. Mutta siis se selvisi, että sinä aina jostain löysi sen paikan nimen, mistä pitää mennä. Ja alkuun me katsottiin tämän pelin, niinku tämän pakkauksen mukana tuli sen pieni kartta, mistä se löydettiin ekat paikat. Ja, mutta sitten se on kyllä helpompi katsoa vaikka netistä, että tuolla on toi paikka, mene sinne, koska... Se vei vaan vitusti mun hermoja. Mä oon huono suunnistaa ja tälleen. Ei ollut mun juttu. Jos niin paljon hyvää, niin sitten on oltava myös jotain huonoa. Ja tässäkin pelissä niitä löytyi. Valitettavasti. Miltein täydellinen peli. Mutta sitten tapahtui jotain, mikä sai aina, kun tämä tilanne tuli, niin mä kiroilin aivan helvetisti. Se vaan tässä ei toiminut, nämä vastaavat asiat, mikä tulee nyt. Sukeltaminen ja tällä hevosella meneminen. Siis, okei, kun sä meet sillä hevosella vaikka niitä kisoja, mitä tässä on, niin siis ne on helppoja. Ainakin itsellä oli. Mä vaan painoin tatti pohjassa, sen hevonen menee yli itsestään. Välillä joutui vähän kääntää sitä niin kuin suuntimoa, minne päin mentiin sitä tatista. Mutta... Se vaan niinku oli jotenkin ajoittain kiusallista. Se hevonen jäi melkein aina, jos menet jotain mettätietä tai jotain, se jäi aina kaikkeen kiinni. Sama myös tällä meidän päähahmolla välillä, kun tuli muuten kombatti, niin tää jäi niinku aina johonkin aitaan kiinni. Sitten se vihollinen oikeesti kauhean gangbangi tulee sieltä, kun kaikki hyökkää sun kimppuun samaan aikaan. Sä kuolit todella nopeasti, siis sen takia mulla lähtee äänikin tässä. Ja sitten sama oli sukeltamisessa. Sukeltaminen tässä, siis se toimii silleen, että sä pääset ylös, sä pääset alas. Mutta sanotaan, jos siellä tulee vihollisia, jos sun pitää luuttaa sieltä jotain, tässä on siis paljon luutattavaa, esimerkiksi meren pohjassa saattaa olla joku aarearkku, ja totta kai kaikki, jotka pelaa vastaavia pelejä, niin menee niinku kikkelihuurussa eteenpäin, juu, mä haluan tuon luuttaa tuon. Mut kun se aina menee, jos tässä on se, kuvitelkaa, tässä on arkku. Sä tuut täältä, sä meet tälleen, tässä kohtaa sä yrität painaa niinku X:ää, joka on samalla, että sä ui eteenpäin, niin samaan aikaan se on niinku se luuttinappi, niin se menee aina siitä ohi tälleen. Ja sitten se muutenkin se on niin vaikea päästä siihen kohtaan, mutta tässä on huono juttu se, että veden ala ei tietenkään voi loogisesti hengittää niinku, joutuu pidättää happea, niin sillä loppuu se happi. Se joutuu menee aina ylös sitten yrittää uudestaan. Mutta se nyt on pikku juttu, mutta se jäi mua ärsyttää paikatusten. Onko se sana? Paikatusten. Tää nyt tullaan tähän, joka on ollut viime peleissä mun suurin vihollinen. Ääni menee. Kamera. Oi jumalauta. Se tässä oli se huonoin juttu. Mulla menee ääni ja mä en itke. Mulla tulee silmistä vittu. Mä en tiedä, pitäisikö näitä käsikirjoittaa tai mitä, mutta nää tulee tälläin vähän raakana hienosti. Vähän editoitunut. Vittu. Tosiaan, kamera, tää minä mäkin teitä kuvaan, joo. Vitu. Tosiaan, tämä kamera, millä minä itseäkin nytten kuvaan tässä pelissä, toimii jotenkin, ainakin pleikkarilla, todella ankeesti. Siis, ei se nyt niin ankeesti, mutta sanotaan, jos... Pystynköhän mä teille nyt näyttää tästä ja selittää. Tälle pidetään ohjainta, tälle kivasti.
Tässä on nämä taatit, millä usein mennään kivasti. Tästä niinku liikutettiin sitä hahmoa. Tälleen näin. Silleen niinku mihin se menee. Se tässä on vaikka, että se menee hevosella eteenpäin. Se kamera ei seurannut sitä niinku, jos sä voit panna tänne päin, niin se kamera tulee. Niin mä jouduin sitten niinku tällä saamaan jotenkin niinku sitä kameraa liikutettua samaan suuntaan, mihin mä liikutan mun hahmoa. Ja sitten mä painoin jotenkin jollain ihme, mä painoin tällä sormella X niin kuin lisää vauhtia. Siihen tottu, mutta alkuun se oli aivan silleen, että mitä helvettiä. Sama juttu kombatissa. Elikkä sanotaan, että te menette jonnekin pienen niin kuin linnan sellaiselle aukiolle tappelemaan jotain örrejä vastaan. Örrejä. Joo, örri. Uusi sana mörköille, ötököille, hirviöille. Örrejä tulee sieltä, niin hyökkää sun kimppuun kauhealla vauhdilla. Siinä on pieni tila käytännössä ja sitten sä isket ensimmäistä, joka on edessä, tälleen näin miakalla. Takaa tulee seuraava, mutta kun se saatanan kamera menee missä sattuu, se pyörii kuin ryssä Anttilassa. Tässä vaiheessa mä haluan sanoa, että mulla ei ole mitään ryssiä vastaan. Se on vaan mun mielestä hauska merkitys tolleen. Se kuvainnollistaa täysin sen tilanteen. Siis mä pyörin siinä niinku ees taas, mutta se kamera on niinku yhtäkkiä jossain ihan tässä kiinni. Mä en ymmärrä yhtään mitä tapahtuu. Mut mä en tosiaan, mä olin aika laiska, että mä en jaksanut katsoa, onko se jostain asetuksista kiinni. Kun mä sitten aloin tottua siihen. Mä niinku masteroin mun sormet, kädet jotenkin ortoon niinku ohjaimeen kiinni, että mä sain kaiken tehtyä samaan aikaan. Mutta toivon, että jatkossa tämä ongelma hoidetaan, koska siihen saattaa niinku totuttelu olla vaikeeta. Laittakaa tuonne alas muuten, jos sen pystyy jotenkin laittaa pois. Tässä on siellä naksu. Sitten tosiaan se, että jotkut tehtävät, sivutehtävät ja ihan tää pääjuoni, niin ne oli jotenkin vähän silleen piilossa. Välillä niinku tuntui siltä, että sun annetaan tätä tehtävä, sun pitää mennä niinku puhua vaikka tietylle henkilölle tai mennä ainakin tiettyyn paikkaan tai jotain vastaavaa. Niin sitten laitoit sen tehtävän, yleensä tulee se waypointti sinne. No, mutta ei tullut. Ei tullut niinku mitään. Sulla vaan näkyi siinä, että tätä tehtävää sä oot tekemässä. Tätä näin. Etsit tuo tyyppi. Me puhut tolle tyypille. Me tappaa toi tyyppi. Perusjuttu. Mutta ei yhtään tietoa, mihin sun pitää mennä. Mä yritin lukea niinku sieltä tehtäviä ja sieltä kirjoista ja kaikesta. En tajua. Ei mitään. Minne mun pitää mennä. Siinä mä menin sivutehtäviin. Katsotaan, tehdään tästä nyt joku sillä väli. Niin siis siellä selvisi. Sen kautta mä käytännössä pystyn tekemään sen. Niin sen jos pystyisi selittämään vaan vähän paremmin, koska alkuun se oli vähän hankala ymmärtää, niin sen kun korjaa, niin ihan vitun jees. Sitten tämmönen, joka on kans varmaan, mun hiukset on ihan hirveet tänään, bad hair dog. Sitten tää, että tää on varmaan kans pelkissä pleikkarissa, ainakin mitä mä googlasin, tää oli ainoa ongelma, minkä mä alussa googlaan. Että pleikkarissa nämä tekstit, kaikki mitä siinä puhutaan ja ihan kaikki oli erittäin pienellä. Noi todella sellaista valkoista pientä bränttiä, niin tuommoista 3/2 TV:stä, niin todella vaikea katsoa tuolla todella lähellä. Siis mulla on todella huono näkö. Ja mun niinku kihlattu katto tuolta sohvalta, sekin sanoo, että se ei näe. Yleensä se näkee kaiken tuolta, mutta se joutui niinku tihrusta kanssa. Mutta sitten siihen kyllä tottu, mutta alkuun se oli sieltä, että mulla niinku rupesi sanotaan tunnin kahden päästä jo särkeä päätä ja silmiä, niin se vähän häiritti. Mä olin se, että ei tää ole niin kiva oloinen peli, mutta mä en pysty pelaamaan tätä. Mutta sitten kun mä vaan halusin pelata niin paljon, mulla oikeasti aina hirveä päänsärky ton jälkeen, mutta siis siihen tottu. Mä tulin immuuniksille, mä rupesin näkemään sen tekstin. Ehkä mun näkö parani tässä. Pelaa Witcher 3, että sun näkö parantuu. Pelaatko sitä Pleikka 4:lla? Loppusanat tästä pelistä. Mä en oo pitkän aikaa ollut mistään noin innoissa, niin mä en ollut eikä kiinnostunut hirveästi tästä pelistä. Mutta sitten kihlattuni sisko ja hänen poikaystävänsä, jos katsotte sitä, tätä, ei sitä vaan niinku tätä video, niin mä ajattelin, kun se kihlattukin siitä innostui, että miksei. Tuo on moni mun kaverikin kehunut, että kokeillaan nyt. Mä tykkään tuolla teistä peleistä. Mä tykkään ton tyylisistä peleistä. Toi oli todellakin siitä, mitä kaikki oli sanonut. Toi on 5/5, toi on niinku ihan tämän vuoden peli. Oli todellakin. Siis tämä on niin totta. Allekirjoitan tämän. Siis toi on helvetin hyvä.
Mä kysin, sanotaan näin, että mä kysin Twitterissä aiemmin, että mikä mun peli, tämän sarjan nimi, kun mä arvostan tätä pelejä, niin sinne yksi heitti hauskaa, että tämän sarjan nimi pitäisi olla vitun hyvä. Tämä peli on vitun hyvä. Tässä pelissä, niin kuin aina kaikissa, pitää olla, melkein pitää olla semmosia, missä saa kritiikkiä. Mikään ei voi olla elämässä täydellistä. Aina jokin asia kusee hieman. Tässä kusi erittäin pieniä asioita ja erittäin vähän, mikä mä uskon, että tullaan tulevaisuudella päivityksissä tai uudessa pelissä, lisäreissä, niin korjaamaan. Ja nekin, jos ei ne nyt katoa siitä vähän aikaa, niin se ei pelattavuutta paljon häiritte. Mä suosittelen tätä kaikille. Ihan niille, jotka ei edes tämmöisestä pelistä hirveästi tykkää, koska ei, edes mun kihlattu ei hirveästi varmaan pelaa tämmöisiä pelejä, ja se tykkäsi tästä todella paljon. Tässä on juoni erittäin hyvä, hahmot erittäin hyvä. Mä kerroin teille ne äsken, toivottavasti te muistatte ne, mun ei tarvitse kertoa niitä teille uudestaan. Jos ette muista, kattokaa tämä video uudestaan. Mä annan tälle pelille pisteet 9.5. Te ois saanut täydet pisteet, mutta ihan muutama pieni hassu juttu, mistä mun piti vähän niitä ottaa pois. Mä suosittelen tätä kaikille. Sullekin siellä. Me pelataan peli. Tämä oli Fransun peliarvostelu. See you later, alligator. Nähdään seuraavassa arvostelussa. Pelivideossa. Missä nyt ikinä niitä? Niin. See you later, alligator. Ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moi.